Lihaskunnon ylläpitäminen on ihan hirveän tärkeää, kun vanhenee. Eli lihaksethan tukee niveliä, rankaa ja tuo tasapainoa. Et kun hirveästi on esimerkiksi liukastumisia, missä sitten tulee monesti lonkkamurtumaa tai muuta ja sitten joutuu pitkäksi ajaksi sairaalaan ja kaikki ei välttämättä edes palaa sieltä kotiin. Niin tuo kyllä paljon niin kuin kehonhallintaa, että se on välttämättä kaadukkaan, jos sä meinaat liukastua, niin sä pystyt pitämään niin kuin lihasten avulla, eikö pysty. Ja sitten just ihan tämmöiset sängystä nousemiset, tuolilta nousemiset, rappusten kiipeämiset, kaikki niin kuin arkijutut, niin ne on niin kuin, niihin on tosi paljon hyötyä tästä. Senioreille tarjotaan paljon liikuntaa ja siis just niin kuin ihan jumppaa, mutta varsinaista lihaskunnan hoitamista ei mun mielestä ihan niin kauheasti tarjota. Ja sit just varsinkin, että se tehdään oikeasti kuntosalilla, laitteilla, eikä esimerkiksi kuminauhoilla, mitkä on aivan yhtä hyvät, mutta joillekin se ei ole tarpeeksi. Jos on niin hyvä kuntoinen, että pystyy, niin miksei tulisi kuntosalille minun mielestä. Työikäiset ehkä, niillä on ehkä tavoitteellista harjoittelua, eli niin kuin pyritään kasvattaa lihasmassaa tai kiinteytymään tai muuta. Senioreilla se on oikeasti sitä niin kuin terveyden ylläpitoa niin kuin ensisijaisesti. No nyt aloittanut, että mä oon toista kertaa, mutta mä oon vuosia harrastanut, mutta se on semmoinen vuoden paussi, että mä en käynyt ollenkaan. Mä aloitin nyt syksyllä niin muita semmosia voimisteluryhmiä, mutta se, että kun mä kävin ensimmäisen kerran kuntosalilla, niin mä huomaan heti sen jälkeen, että nämä on paljon tehokkaampia kyllä. Tai siinä ei pysty niin helposti pinnaamaan, että tuolla kun ryhmässä jumppaa, niin sinne voi löysäillä ehkä helpommin. No mä oon tuossa Himosleijonissa ollut vuodesta 1996 lähtien ja tää porukka veti mut sitten tähän kuntohommaan, tuli aika. Kyllä se vähän oskeampi olo on täällä.